No. Okei, jatkuu. Okei, tossa on Dodo. Ohitteleksää vähän? Dodo meni ihan hyvin reittejä kautta. Ja aika hyvin. Dodo, sä oot taitava, sä oot mestari. Okei, nyt keinut. Okei, onks valmis, Dodo? On. N, Y, T, nyt! Mä luulen, kun se vittu otti peliä. Äkkiä tää peilu läski peilu. Okei, nyt juoksee! Tänne pitää juosta ympyrää. 2 kierrosta. Nyt on 1. Nyt 3 kierrosta. Noin.